Suomalaista talkooperinnettä yritettiin tänään elvyttää ympäri Suomea vietetyllä talkoopäivällä. Yhdessä tekemisen taito ulottuu meillä satojen vuosien taakse ja nykyisin sen arvioidaan näkyvän monien menestyvien yritysten kulttuurissa. Talkoohengen toivotaan kantavan Suomea myös tulevaisuudessa. Suomen historiassa on mainintoja talkoista jo 1500-luvulta, mutta nykyään talkooperinne hiipuu. Joukko nuoria yrittäjätaustaisia ihmisiä on kuitenkin sitä mieltä, ettei yhdessä tekemisen perinnettä saa päästää kuolemaan. Jos katsotaan tällä hetken suurimpia tällaisia menestystarinoita ja sellaisia tulevaisuuden toivoherättäjiä, kuten peliteollisuutta tai startup-yhteisöä, niin niissä kaikissa on taustalla hyvin vahva yhteisö ja tekemisen meininki ja tällainen niin kuin vastavuoroisuuden kulttuuri, mikä on nimenomaan sitä talkoohenkeä, mitä me kaivataan ihan koko Suomeen. Tänään on ollut hyvä päivä nauttia keväästä ja ottaa rennosti. Tai sitten tehdä ulkotöitä. Siihen tarjosi hienon tilaisuuden talkoopäivä. Täällä Vantaanjokivarressa kerättiin roskia porukalla ja tutustuttiin naapureihin. Talkooperinne mun mielestä täällä Suomessa nykyaikana se on kadonnut. Kaikki tekee vain itse. Niin mun mielestä tämä olisi niin hyvä tapa tutustua itsensä, toisiinsa, naapureihin, niin tekemällä yhdessä jotain, mikä on kuitenkin yhteistä hyvää. Kyllä, nyt nykypäivän Suomessakin vielä siis työtä tehdessähän tutustuu kaikkein parhaiten. Niin ehdottomasti ihan mukava nähdä, kun ihmiset tekee nuoret ja vanhat yhdessä, niin kauhean hyvä juttu.